Moro Tupe! Tänään mä näytän teille, miten tehdä helppo ja hieno intro. Eli menette vaan tähän Googleen, kirjoitatte siihen hakuun Pantsoid. Noin, ja menette sinne. Menette siihen ylimpään, missä lukee Pantsoid. Sitten menee tän näköiseen. Mä en itse käytä näitä, tai täältä tulee niitä mitä mä käytän, mutta mä en nyt mene siihen, mä näytän paremmin. Näitä mä en käytä nyt. Menet alaspäin vaan. Painat vaikka painat more tähän tulee tän näköisiä. Menet vielä alemmas, painat uudestaan sitä. Niin sitten täältä tulee sivuja. Ja näitä on ihan, mä muistan mä kelasin itse, että joskus 196 sivulla asti näitä intro-sivuja. Sitten vaan etit täältä sellaisen intro, mikä sun mielestä näyttää hyvältä. Et jos mä en tykkää, mä katsoin just toi on mun mielestä hyvä. Etit vaan täältä näin semmosen, mikä on sun mielestä hyvä. Ja toi mulla oli just yksi siinä videossa, mikä pärisemisvideo. Tää on se intro, mikä siinä oli, senkin mä otin täältä. Ja odotetaan nyt, että mä löydän täältä jonkun. No, jos tää nyt on hyvän näköinen sun mielestä, haluaisit sen, ja paina sitä. Se menee täällä, se täällä on jotain juttuja kans, introi. Painat Opening Clipmaker, painat sitä. Se odottaa. Lataa hetken. Sitten painat tätä silmänkuvaa tai tätä. Painat sitä ja sitten jatka. Ja nyt se tulee uudestaan. Ja jos toi nyt oli sun mielestä hyvä, niin mene tänne, missä on tällainen ruutu, 4 ja sama. Niin. Mene tähän text. Siinä lukee Twitch. Niin menet siihen. Otat sen pois. Ja jos mä nyt haluan kirjoittaa siihen vaikka, mä nyt kirjoitan oman nimen, eli mä voin kirjoittaa vaikka mun kaverin YouTube-kanavan, eli Seti. Ja sillä on väli kirjoittaako se isolla vai, niin, ja sit painat enter, niin sit tulee niinku tän näköinen, niin sit se toinen kans, missä lukee se Tritchy. Näitä voi ehkä lukea enemmänkin kuin 2 kertaa, mut sit kirjoitatte kaikki vaan sen sama. Nyt tähänkin kirjoitetaan samanlaiset. Ja tää on siis yhden mun kaverin kanava. En tiedä löytyy, mut niin. Sitten vedätte alkuun, sit painatte tosta, jatka. Ja nyt jos se on sun mielestä hyvä, niin, ja sä haluat niinku sen sulle, niin painat tätä, missä on 3 viivaa. Sieltä tulee tämmöstä. Ja painat download, painat sitä. Ja start video render, painat sitä. Ja sit se renderöi se video. En tiedä kuinka kauan se kestää, mut ei sen pitäisi hirveän kauan. Niin. Ja niin. Odotetaan nyt sit toi. Ja tässä vaiheessa mä voin kertoa, että mä pahoittelen tän mun kameran tän. Kun mulla on tää, kun tiedätte varmaan, että, tai siis tää tietokoneella kuvattu, niin tiedätte varmaan, että tähän sais sen Bandicamin tai niinku jonkun semmosen näyttöruutuohjelmajutun, että sais kuvattu suora näyttö. Mut mä en jaksanut etsiä semmoista, enkä saanut oikeastaan toimimaankaan. Niin mä sit päätin tehdä niinku mahdollisimman helpoksi tämän jutun, mitä mä pystyn itse, niin mä otin, ja tietysti tää on joku tänne Sonyn kamera, jos YouTubesta löytyy niin Rego, niin silloin samanlainen.
Ja mä kuvaan nyt tällä sitten tän, että on ihan, tää on nyt zoomille täällä valot pois, niin se on tos noin niinku nyt vaan. Niin. Nyt odotetaan vaan, että toi lataa. Ja jatketaan sit kun se on ladannut. Heippa. Ketä tuli? Älä tuu ylös, älä tuu ylös. Mä kuvaan videoa, älä huuda paljon. Joona, Petele Butlerissa hyvä päivitys. Sä saat siitä ilmatteeksi. Raimokin sai 3000 koinssia tänään. Ei vaan, ihan vaan. Met vaan siihen. Met vaan Petele Butleriin, niin siihen tulee automaattisesti se semmonen, että sä saat ilmatteeksi. Raimo sai ilmatteeksi 3000 koinssia tänään. Mä sain 1400, Helppo sai joku 1000 ja niin. Saa ilmatteeksi. Sit mä laitan melkein kaikki tyypitkin jo maksimilla. Aika hyvä kyllä. Mut älä tuu, älä huuda mitään. Noin. Eli nyt se on ladannut sen, renderöinyt sen videon. Sitten painat download your video, menet siihen. Sitten se menee tämmöiseen ja se latasi siis tänne, niin tänne alakulma ja latasi jo. Sitten painat sitä. Noin. Nyt se on niinku, ja sit se on täällä sun omissa tiedostoissa se video. Eli kun menet vaan omiin tiedostoihin, kun siellä voi olla jotain muutakin, niin menet vaan omiin tiedostoihin, niin siellä sen pitäisi olla ihan, ja mulla on siellä paljon muutakin introja. Niin, nyt te voitte tehdä introja. Niin. Mä sanon nyt tämän tärkeimmän. Pistäkää sitä like, jos tästä oli edes vähän hyötyä. Ja tilatkaa kanava. Niin katsotaan, koitan saada jonkun sen toimimaankin sen kuvakaappausohjelman ja me nähdään ensi videossa. Moro!